taivaallista huomenta. Joo. Ei ole nyt kauheasti aamun askareita, mutta se on oikeastaan aika hyvä, kun pääsee nauttimaan työnsä hedelmistä. Eli mulla on tavallaan ruuat valmiina tuossa. Ja TikTokissa kehotettiin tiputtamaan kananmuna paistinpannulle. Siellä oli semmoinen meemi, tehdä että TikTokia katsele, mutta semmoinen meemi kuin what? No way! Niin siinä on just se, että kun mä en osaa kato rikkoa munia usein silleen, että ei tulisi niitä shrapneleitä uiskentelemaan siihen pannulle, niin siellä kehotettiin, että just drop the egg, että on niinku täydellinen breikki joka kerta. Niin mä haluaisin tietysti, että te näkisitte, mutta onko se sitten täydellinen breikki joka kerta? Että ei tuu shrapneleitä vai? Ei tää mun mielestä ihan täydellinen on. Eikö toi ole shrapneli? No ei sinne paljon tullut mitään. Eli piti vaan tiputtaa se siihen pannuun. Niin sitten ei tuu shrapneleitä. Se oli TikTokista opittua. Ja siellä sanottiin just, että what? No way. Mut nyt se on niinku tosiaan tehty. Ja sitten aletaan tässä vähän paistelee aamubalanssia. Ja toi, mikä mulla vähän, no ei nyt huolestuta, mutta mulla on vielä tänään toinen aamulenkki, kun mä joudun käymään kaupassa. Joten pitää myös lisätä vähän, ei paljon, mutta vähän kaloreita sitä kompensoimaan. Mä tunsin tänä aamuna jo pikkasta nälän tynkää. Niin sen kanssa saa aina olla varovainen, koska jos se nälän tunne kasvaa semmoiseksi riipaisevaksi, niin sitten mä en pysty taas nukkuun. Nyt mä nukuin taas ihan jees. Kun toivottomuuteen kun vajoaa, niin silloin se nukkuu tosi semmoista lohdullista unta. Ja onko koronaustia tulossa, mutta silloin just niin kuin nukkuu tosi levollisesti, kun on vajonnut syvään toivottomuuteen. Ja mulla oli tänä aamuna vähän taas semmoinen ikävä fiilis. Teki mieli luritella näitä viinanmyönteisiä mantroja, koska opittuahan se on, että ihmiset käyvät tänään karkeloimaan. On alkoholikatkeruuden aika. Ja mulla olisi tänään vielä jumppa ja ehkä pieni Castlevania-striimi. Mutta jos mä haluan vaan mennä nukkumaan, niin en mä sit mitään tietenkään striimaa. Vaikea sanoa, mikä on jaksamisen taso. Mut eilinen meni kyllä ihan hyvin. Sain vähän herkutella, vähensin kuitenkin kaloreita, enkä ahminut. Ja liikunta oli säännöllistä. Joten siinä mielessä asiat voisivat olla paljon pahemminkin. Monet ihmisethän pääsevät tänään suorastaan paratiisiin. Se on se viinalurittelu, just kun ihmiset pääsevät suorastaan paratiisiin tänään, kun saavat sitä ilolientä ottaa ja minä en saa. Mutta toisaalta minä en yritä naamioida kateellisuuttani, vaan se on autenttisesti olemassa, kun muut pääsevät paratiisiin pullon kautta. Mutta kyllä tämä vähän naurattaakin täältä. Mutta siis mun mielestä tällä hetkellä on ihan jees, että on tämmöinen kuntoilurytmi. Kyllä mä kerkeen sitten viina demonoida itseni myöhemminkin, että nyt on vaan tämmönen, jos tuohon vielä vähän öljyä. Hei, ei mahdu auki toi ovi. Tää on aina vähän suunnittelussa vika, kun saisko vähän tänne päin ilman, että se
rupeaa romahtelemaan tuossa. Itselläni on tällainen vähän toi oman pään viinaluuppi, mutta sen siivin onkin sitten helpompi vajota syvään, lohduttomaan, katkeroituneeseen uneen sitten illan tulle. Tosin herään sitten tietenkin säpsähtäen yön tullen. Mutta nyt kun on saanut nukkua monta päivää hyvin, niin saa sieltä vähän tulla niitä huonoja öitäkin väliin, että ei siinä mitään. Nyt vähän kanaa ja riisiä ja mukavasti salaattiakin on ja laitetaan vähän mausteita, niin kyllä sillä ainakin saadaan päivä käyntiin. Ja sitten koska tänään on kävelyäkin enemmän, niin olisi hyvä syödäkin vähän enemmän. Ei siinä muuta, mutta jos nälkiinnyttää itsensä liiaksi, niin sitten tulee huono olo ja sitten löytää helpommin sen syyn niin kuin demoralisoitua. Joten kyllä tänään tarvitaan selkeästi jotain kaloreita kompensoimaan sitä. Jaksetaan sitten treenatakin enemmän. Tuolla voisi vielä vähän mausteita heittää. Sitten onkin aika lailla siinä. Mä siirryn No voisin mä tietenkin syödä tässäkin. Tässä on niin hyvä tää. Tää on melkein paras keittiön pöytä, mitä mulla on. Ja me voidaan ikään kuin syödä sitten yhdessä. Eipä mulla ole mitään syytä kiirehtiä. Voidaan syödä yhdessä aamupala. En näe siihen mitään. Se on paha, kun mulla... No en sano. Mulla on nykyään semmoinen kauhean pelokas mieli, että mitään ei oikein uskalla sanoa. Paljon jää itsesensuurin rattaisiin. Eiku hampaisiin. Niin. Haetaan mulle ruokapuoli. Päästään yhdessä aamupalalle. Hitsi, mä haluaisin kyllä se... Mä teen nyt sen vitamiiniliemen vielä. Mä en yleensä jaksa. Tehdään nyt, kun on aamuvelo. Kyllä tehdään tämäkin juttu. Onpahan jotain siivottavaa tälle päivälle, kun tää kyökki jää nyt tämmöiseksi, mutta siivoaminenkin on tekemistä. Vitsi, mua aina pelottaa, että tää lentää tästä, mutta nyt laitetaan vähän salaattikastiketta ja chiliä. Saadaan siitä se aamusta käynti. Ja tietysti vähän salaattia. Tänne voi tänään leikata vaan suoraan ne jäänteet, niin tarkoitus on, että ei mitään menisi haaskuuseen, vaan silleen aggressiivisesti leikataan salaatit. Tästä on vielä iloa pariksi päivää. Aamulenkki on kyllä nyt onnistunut todella vetreesti, että
Se on ainakin hyvä merkki. Ruokavalio auttaa siihen omaan flegmaattisuuteen ja välillä ei meinaa jaksaa nousta ollenkaan näitä puuskutusmäkiä. Mutta nyt on mennyt ihan sillä dynaamisesti, että on niinku jes, jes, jes. Ja tota, eli nyt on niinku hyvä. Nyt on hyvä kuntoilu ja elämänrytmi. Se jää vaan itselle sitten omalle vastuulle pitää siitä kiinni ja sehän yleensä on sitten se pahin mahdollinen asia. Tai mikä se on pahin mahdollinen kompastinkivi? Noin. Nyt vihdoinkin aamupalalle, ansaitulle mukbangille. Kaatuuko tää? Ihan varmasti muuten kaatuu. Joo, tää kaatuu. Hyvää huomenta vaan kaikille. Tervetuloa mukbangin pariin. Näin. Tällä tahdilla ensi keväänä ollaankin jo 4 kiloa kevyempiä. Olisi kiva, jos tätä naaman pyöräyttä saisi vähän. Mutta sitten toisaalta tulee ne rypytkin kivasti esiin. Itse olen jo tammikuussa 42-vuotias. Mutta pitää vaan kohdata oma ikääntymisensä. Olisi kyllä ihan ultra cool olla ensi kesänä vähän kevyempi. Et jos nyt tavallaan, no ei lokakuusta paljon enää jäljellä. Marraskuu, joulukuu, tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu, touko, kesä. No, kaksitoista kiloakin. Se olisi ihan hurja, jos saisi sen verran. Tosin kuten Will Smithinkin Weight Loss Mistakes-videossa nähtiin, niin ei sitä vaasta katsota sitä menestystä. Jaksaminen, hyvinvointia, miltä tuntuu, niin se on se tärkein mittapuu. Ja mä oon nyt ajatellut, että jos pystyis pari viikkoa vetää tällä, liikuntarytmillä, niin sit vois ihan hiuskarvan verran nostaa niin kuin isompaa vaihdetta silmään. Mut siinä on aina se, että jos mä rupeen niin kuin tekee huolelliset ja kattavat painonnostot, niin sittenhän se vaatii taas enemmän kaloreita ja alkaa tulla muita lieveilmiöitä. Niin sen takia ehkä en tiedä vielä mitä kuntoilua rupean lisäämään. Ehkä sitä kävelyä voi parikymmentä metriä laittaa lisää. Ja toi cross-trainerihän lisääntyy 5 sekunnilla koko ajan. Ja sitten monien kammoksuma lankku, kun mullehan tulee aina siitä loukkaantumisia. Niin se voisi kans palata jossain vaiheessa. Sitten voi taas, ei tästä tullut mitään äkkiä alkoon, kun varvas tuli kipeäksi, mutta ei tiedä vielä. Katsotaan tosiaan päivä kerrallaan. Kaksikymmentäyhdeksän päivää mä ajattelin nyt tätä ekaa vaihetta vetää. Ja sitten jos kävis vaikka palopurolla äidin luona kääntymässä. Mutta tosiaan, sitä ei ikinä tiedä, koska mähän on vähän semmonen, että mä saatan milloin vaan. Antaa periksi.
Mutta nyt on hyvä, kun on, voi varioida näitä ruokalajeja ihan hyvin. Ja saa syödä vähän suklaata. Eli ei joudu sillä ja siitä marttyyrisoitumaan, vaan tota perustavanlaatuisesti nyt on kaikki niin hyvin, että se on enää itsestäkin, että pystyykö pysymään ohjelmassa. Tämä on aina paras vaihe, kun saa vaan vetää valmista safkaa naamaan, kun on tehnyt ne meal prepit. Tai no siis silpunut kasvikset. Niin. Mutta se kasvisten ja ruoanlaitto, niin se on myös hyvää videomateriaalia. Eli tavallaan tämä on vaan win kautta win. Tällä hetkellä minulle sekä teille, arvon katsojat. Hui. Takaisin pesuajaseen. Eikä ookin rauhallista, kun ei kuulu mistään mitään. Viinahulluus alkaa sitten taas varmaan yöllä. Alkaa noin passojutut jytisee ja öiset hölinät, kun ihmiset on parvekkeella ja vetää röökiä loputtomalla luupilla. Itsekin polttelin tupakkaa vissiin vuodesta. En ollut vielä aktiivinen polttelija 2001. Mutta olisiko 2018 saakka sitten? Nykyään se ei enää jotenkin ota tulta alle, vaikka mä oon joinaan angstikausina ja laskuhumalakausina ollut silleen, että vittu nyt poltetaan. Ja ei siltikään pysty palauttaa sitä koukkuun nyt, kun on ollut niin kauan ilma. Ja luojan kiitos, mun talouteni ihan tuhoutuisi sekunnissa, jos pitäisi kahvia suklaa-addiktion lisäksi vielä navigeerata tupakka-addiktiota. Joo, tänään pitää ostaa jotain lisäkaloreita. Ja sitten pitää ostaa iltanälkää varten rahkaa. Sitä voi aina täsmälusikoida, joku 3 ruokalusikallista, niin sitten ei olekaan iltanälkää enää niin pahasti. Ja banaania, omenoita. Ja sitten tietysti jotain lohtuherkkua, että joudut täysin olemaan siinä apatiassa, kun muut pääsevät tänään viinan kautta paratiisiin. Mutta voisi tässä varmaan lopetella ja
siirtyä tietokoneelle, koska ei mulla tässä mitään erityisempää ole. Koronajumpassa kuitenkin tavataan seuraavan kerran, joten luulen, että heitän nämä loput safkat tässä kitusiin ja toivotan kaikille letkeää perjantain alkua ja mahdollisesti myös tulevaa viikonloppua. Kiitos, että katselitte ja kai mä haluaisin aina silleen, että se moi moi tulisi silleen, että ei kaiken pitäisi olla täydellistä, mutta kiitos, että katselitte ja moi moi. Tai pitäisi tonne katsoa. Okei, morjesta.